Siirto lähtevä vähän eri suuntaan, antaa niiden olla rauhassa. Onpa Hirviä. aamu. Tuulee vähän. Pieniä linnunlauluja kuuluu sieltä täältä. Lämpötila on. Hirviä. Pitkästä aikaa mukava olla tässä tutussa ympäristössä, missä on talvella paljon liikkunut ilvesten jälkiä katselemassa. Lynx lynx, Eurasia ilves, josta tässä teille tarinoin, on Suomen ainoa villikissapetoeläin. Ilvesä luokitellaan tämmöisiin keskikokoisiin, korkeutta etutassun sitä pohjasta mitattuna lavan kohdalta 16-18 painoa on 56-58. Talvella näillä alueilla kun on liikkunut, niin on tietysti ne jäljet, jotka löytää lumihangesta helposti. Ja ne helpottaa paljon siinä ilveksen elämän ja käyttäytymisen ymmärtämisessä ja siitä, että oppii, mitä se ilves on tehnyt milläkin hetkellä siellä. Tämmöiset kesäretket, niin kuin tänäänkin aamuna tässä, niin nämä on enemmän katselua ja kuuntelua ja ihmettelyä. Mahdollisuudet ilveksen kanssa vuorovaikutukseen kesällä on. Hirviä. Tänne kun käveleskelin tuota mettäautotietä ja sitten tämän pienen metsän läpi tästä tuolta tieltä, niin ilves kuuli varmasti tuossa kalliolla, että me ollaan etuoikeutettuja Suomessa ja hätää kärsimässä. Ja sen takia ajattelen niin, että se on pyöreä kutakuinkin. Tämä metsä, missä nyt tässä olen, niin on tosiaan hyvää ilvesaluetta ja tästä noin 1000 neliökilometriäkin tuonne kallion päälle niin mieleistä ilveksen makuualuetta. Korkeat louhikkoiset mäet, ne on mieluisinta paikkaa, mutta kyllä ilves sopeutuu, että nälkä korjaa osan pois. Niin tuo ilveksen saalistaminen, se on kiinnostava homma. Sehän tietysti lähes täydellisesti tapahtuu sillä lailla, että me ihmiset ei päästä sitä oikein näkemään. Joitakin harvoja tapahtumia tiedetään, että on joku päässyt näkemään. Se idea ilveksellä on se, niin kuin puhuin tuossa, että mielellään se nukkuu korkeilla paikoilla. Kiinnostava homma. Saalistus tapahtuu pääsääntöisesti kärsivällisellä lähestymisellä ja joutuu tekemään usein monta yritystä ennen kuin sitä ruokaa tulee. Jonkunlaisen arvio heittäisi, niin se on oikeastaan täysin mahdoton, että niin kävisi. Silloin täytyy jo ottaa reppuselkää ilveksen ja lähteä pompottelemaan toisille marikoille eli saalistuspaikoille, missä sitten tätä saalista on enemmän. Jos Keski-Suomessa ollaan tai Pohjois-Karjalan suunnalla tai mennään niin kuin ylöspäin tuonne kohti pohjoista, niin se ilveksen pääravinto on monesti ne pentuet. Ja tämä on ihan tämmöinen selviytymiskysymys. Ilveksestähän liikkuu turuilla, toreilla ja aitovierillä monia myyttejä. Kiinnostava homma. Me tehtiin tuossa monia vuosia takaperin niin useampia kokeita. Se, että ilves on ihmiselle vaarallinen. Ja tämänhetkinen oma ajatukseni ilveksestä on hyvin yksiselitteinen niin, että mikä se ilves oikein on.